Tässä on Cerberi Janne ja viikon 15/2012 pulmatehtävän ratkaisu on tämä video aiheena. Ja kysymys on kuuluu, että onko olemassa sellaista lukua x, että pätee tämmöinen epäyhtälö. Eli että x on pienempi kuin x kolmanteen, joka edelleen on pienempi kuin x neljänteen, joka edelleen on pienempi kuin x toiseen. Ja ehkä helpoin lähestymistapa tähän on se, että piirtää kuvan. Ja katsotaan, mille näyttää. Siinä on tuommoisella, mikä väri tuo nyt on, tuommoinen vähän turkoosi, en mä osaa näitä värejä niin hyvin. Mutta x on kuitenkin siellä alimpana, tuossa miinus ykkösestä nollaan välillä. Ja sitten on x kolmanteen ja x neljänteen ja x toiseen. Ja tässä pyydettiin vaan kertomaan, että onko olemassa tämmöistä arvoa, ja pitäisi antaa yksi esimerkki. Niin tähän voitaisiin antaa mikä tahansa luku tästä miinus ykkösen ja nollan väliltä. Se, että onko muualla kuin miinus yhden ja nollan välissä ton ehdon toteuttavia lukuja, niin sitä voitaisiin tutkia, jos haluttaisiin, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä, koska tässä kysyttiin vaan riittää, että on yksi esimerkki. Äärettömän monta niitä käytännössä on tossakin jopa miinus yksi nolla välillä. Eli vastataan tänne siis toisin sanoen, että kyllä, ja esimerkiksi tuosta tuo arvo miinus puoli, tai mikä tahansa, eli mikä tahansa arvo avoimelta väliltä miinus yksi nolla kelpaa tuohon tehtävän ratkaisuksi. Hep, se oli siinä.